Morjens. Ootteko koskaan miettinyt sellaista, että tylsyys, se on ihmisen pahin vihollinen. Kun sulla on oikein tylsää, niin sä pyrit tekemään ihan kaikkea, että sä saat sen tylsyyden tapettua. No, siis se on vaikea selittää, niin tylsyydessä on se, että oikeasti kun sulla ei ole mitään tekemistä, et jaksa olla tietokoneella, katsoa pornoa tai mitä nyt sitten siellä koneella tehdäänkin. Tai sitten jos sä sanotaan, että sulla on joku harrastus vaikka, niin harrastuskaan ei satu sopimaan just sille päivälle, että jos jotain yleisurheilua tai nyrkkeilyä tai mitä nyt sitten tekeekin, niin ei satu ole silloin, niin voi vittu, se päivä on hirveä. Ja no oikeastaan silloin kun sulla on tylsä, niin paras vaihtoehto on mennä kaverin luokse, koska kaverin kanssa yleensä aina keksii jotain. Ja no, mulla on itse asiassa tässä näin itsellään yksi videoklippi, jonka mä voisin näyttää teille tosta kyseisestä aiheesta, että mitä tulee tehtyä, kun mennään kaverin luokse. No, tässä se videoklippi nyt sit on. Ring, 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 banana phone. Ring, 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 banana phone. Niin, siinä se videoklippi sitten oli. Ja kyllä videossa esiintyi Ruusunen päiväkirjan tekijä, kautta näyttelijä, kautta kirjoittaja. Mut kumminkin, siinä se oikeastaan oli tämän päivän aihe ja mitä mä nyt keksisin sanoa jotain älykästä tähän loppuun. Syökää vihanneksia, älkää polttako liikaa piilevää ja juokaa kohtuudella, peskaa hampaat. Morjens. Peace up, A-Town. Yeah!